Kyllä Portugalin rallissa oli joo liukas jarru, semmonen alamäki ja siinä semmonen takaviisto alhaalla, niin siinä pikkusen rupes Nissan käskain. Tuli muuten testattua tämmönen, että Kyllä se silloin ei kyllä ihan kauheasti naurattanut, kun suotitettiin kävelleen sen pätkän loppu sitten ja näin poispäin. Ei siinä ketään kehittynyt muuta kuin tietysti niin sanotusti työpaikan puolesta tässä köytää. Nooteihin liittyen pari kysymystä Jonnelle tästä Viljolta ja sitten Iivarilta. Ensin Viljolta, miksi nuotit eivät ole puhelimella vaan paperilla? Ja sitten Iivarin kysymys, että millä nuoteilla muistutetaan erityisen pahoista paikoista käydä kaupassa? No ennenkin kännykäs mä en nyt lukea, niin kun muistutus soittaa pätkän aikaa, niin se oli oikein tilanne, mutta siihen on, miksi en minä käyttäisi pädiä koskaan, mutta kysyit se tällä viikolla joku kaveri Instagramissa kysytään viestillä ja siihen on ihan pari selkeä syytä, että olosuhteet kuinka kuumalla autossa on, kuinka siellä on. Saadaan on pädi siellä, niin Skodasta tulee hyvä muisto mieleen, että siinä on noottivihon teline on kardaanitunnelissa. Ja mulla oli tämmösiä noottivihkoja, missä on muovinen kierre, niin se sulisi muovinen kierre, kun se on niin kuuma. Niin kännykät, mitkä meillä on autossa, meillä on aina tuossa puhelin, niin ne esimerkiksi niin pysy päällä. Niin kuuma, niin se sammuu puhelin. Taas sitten toistaiseksi, jos meillä on vaikka joku talvella vaikka regroup jossain rallissa, niin se auto voi olla aika kylmäkin. Niin tämmönen elektroninen laite, niin laiterikko on hyvin mahdollinen ja se voi mennä jokin tilttitilaan. Ajetaan vaikka pikku ulos ja päästään jatkoon täydessä laite lentää vaikka tuohon kahdet ollut paino näyttämään vasta. Niin